Tämä on ehdottomasti koko Cat Cook Defensein ylivoimaisin metayhdistelmä. Pysäyttämätön kombo. Baarimikkokissa plus käsitykki. Baarimikkokissan jääkylmä drinkki taidolla voit käytännössä jäädyttää kokonaisen vihollisryhmän paikoilleen, jolloin tornisi voivat kylvää tuhoa niiden niskaan rauhassa. Parasta on se, että tämä taito latautuu vain 90 sekunnissa. Ja kun lisäät mukaan käsitykin, joka laukaisee uskomattoman tulimyrskyn ja tuhoaa kaiken edestään, vieläpä vain 40 sekunnin cooldownilla, niin lopputulos on murskaava. Kun opit ajoittamaan nämä taidot oikein, sinulla on aina joku isku valmiina juuri silloin, kun sitä eniten tarvitset. Ja silloin sinä hallitset kenttää, eikä mikään vihollisaalto enää pysäytä sinua. Katso kommentit lisätietojen saamiseksi. Ja sitten.